ja epäonnistuminen maksetta hengellä. Oletko se fiksu, joka pelaajista suoriutuu muita enemmän? Pyörällään tulee meininki virka, se ansa tuo ajatuksiin ja varmasti kirpasee. Ei oo liikaa aikaa eikä mahdollista käyttää yliluonnollista taikaa. Mieti tarkasti mitä pelissä haltuuni saitkaa. Kertoo että ansat ei tapaa, mutta tärkeässä pelissä ei ole mikään mahdotonta. Pelin ylläpitäjät armottomia, jotka koskee läheisiä. Päätöksien kaa on kiireisiä. Pienikin virhe voi tehdä hetkistä viimeisiä. Vettä, kyyneli ja hike ei kannata olla pelin aikana kipeä. Kannattaa osata peliä varten kipeä. Nopeasti suorita tehtäväsi, aika kuuluu pian on kiire. Sulle säännöt ja epäonnistuminen maksetta hengellä. Oletko se fiksu, joka pelaajista suoriutuu muita enemmän? Lisää love, enkä olla myös kone. Freddy, Chica, Bunny, Purple, God.